Eli hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä pelaan Craftsman 5 ja tää on ihan kuin Minecraft, mut vaan eri nimi. Eli mä pelaan puhelimella enkä tietokoneella. Eli ei kun sit vaan aloitetaan. Me taidettiin nyt syntyä tällaiseen koivumetsäkseen ja otetaan heti tämä. Hakataan tästä nyt puuta vaikka. Eli saadaan lautoja, crafting table, työkaluja, niitä nyt on. Synnyttiin tällaiseen koivumetsään tässä alusta. Joo. Noin. Nyt tehdään näitä koivulautoja. Ei, niin. Tää on crafting table. Noin. Jes, nyt me saadaan tehtyä tikkuja. Keppi. Näyttää kyllä enemmän tikuilta. Noin. Sitten kun vaan työkaluja pöytään. Nikkarointipöytä. Työkaluja pöytään. No vitsi. No joo. Ja vielä miakka pitää tehdä. Noin. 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 Ja miakka. Eikä me näillä tavaroilla päästään ihan hyvin nyt alkuun. Lammas saadaan sänky. Jes. Miakko parempi. Noin. Jes. Saatiin se. Kuka täällä lisää lampaita? Lehmä. Ja 2. Yes. Kaksi lammasta, jes, tää on tosi hyvä alku jo. Noin. Mä sitten siitä vielä. Noin. Sitten. Pitäisköhän jatkaa matkaa täältä? Löytyyköhän tuolta Aavanmeren toiselta puolelta jotain? Mennään jossain vaiheessa. Olisiko ei kun silloin poikainen. Ei me voida sitä tappaa. Hei, viidakkoa. Nice. Löydettiin viidakkopaikka. Noin. Saadaan vähän lihaa ja aikastaa. Täällä on vesimeloneita. Ja bambuja. Tai mitä ne nyt on. Noin. Aha, se onkin sitten vähän isompi tällainen. Mennään tänne päin nyt. Pitäisi tehdä joku väliaikainen kämppä tänne varmaan. Jonnekin lähelle. Nyt aivastuttaa. Yes. Ehkä me sit vaan rakennetaan vene ja lähdetään sinne merta kohti päin. Nyt pitää syödä. Onneksi on vesimeloneita. Noin. Nyt kun ottaa koko ajan hittiin. Hetki, kun pitää hakea vettä. Noin.
Jes, jatketaan nyt matkaa. Jes, täällä on tää vesi. Ylös. Hemmetti, pitää mennä pilalle hakemaan. Paremmin tämä. Noin. Eiköhän sit mennä vetten puolelle. Noin. Laissa kyllä toi matsikko. Mikähän pitkä tää meri nyt oikein on? Ei hemmetti. Onnittu. Vessaan. Ja sitä vene nyt tähän. Noin. Wow. Kyllä aika pieni paikka. Nyt kannattaisi tehdä se sänky äkkiä. Miten se nyt tehtiin? Oliko se jotenkin täällä? Jes, mä sain se oikein. Noin. Noin. No. Mikä toi? Enderman. En uskalla tappaa sitä. Hei, täällä on hiiltä ja meillä on hakku. Tämähän kävi hyvin. Ja lisää hiiltä, jes. Se Enderman on mun takana, eikö niin? Sanoiko se hei? No, outoa. Hei. Mä en tiedä kuuletteko te tätä ääntä, mutta se kuulostaa tätä. Hei. Ei nyt ihan tuolta, mutta odota. Hei. Jotenkin tollaselta. Mä en tiedä kuuletteko te, mutta tää kuuluu. Outoa. No, te ette varmaan tykkää, että olette yksi aina varmaan näitä. Hyvä tutkia tätä paikkaa. Hei. Sinuhan mä etikin.
Mä katsoin sitä just silloin, eikä se välittää. Esimerkiksi niitä on kyllä vähän pelottavia. Ei sokerirokoja. Luovutaan kyllä timestä. Nyt tarvitaan puutastelun. Saadaan pikkuinen se on pöyssikämppä pystyyn. Ennen kuin vihaa loppuu. Noin, otetaan vielä lisää puuta. Tämä tuli vähän häiritseen. Kyllä se äkkiä se kämppä saadaan tänne pystyyn. Se on pikkunen neliskulmanen hökkeli. Ennen kuin me päästään oikeaan paikkaan. Rakentamaan kunnon taloa. Ja miksi me ei tehdä sitä vaan näin ympärille? Munissa tulee nyt. Pappa, katsoko mor? Joo. Hetki. Noin. Sori tosta häirinnästä. Tästä tulee mestariteos. Oho, täällä olla vähän loppu. Eiköhän se sitten olla tarkoittaa, että löydettiin pieni satama ja mökki. No joo. Eiköhän tämä video nyt olla tässä. Muistaa tilata kanava ja tykätä videosta. Moikka!